Kari Karro-Hakkarainen, oma poika Saku tänään B-poikien Itä-Länsi-ottelussa idän kapteenina. Minkälaisia tuntemuksia se isässä herättää? No kyllähän se ihan kiva on katsoa, kun poika on päässyt kuitenkin B-poikien Itä-Länteen ja vielä kotikentällä kapteeniksi. Niin ihan mukavia tunteita ja jopa vähän jännitti tuossa ennen peliä, että miten suoriutuu. Sakulla tänään synttärit ja tosiaankin tämmöinen ainutlaatuinen tapahtuma, että kapteenina kotikentän Itä-Länsi-ottelussa. Mitä luulet, että Sakulla pyörii tällä hetkellä mielessä? No kyllä näyttää poikaakin vähän jännittävää, että muutama pallo on tuossa ulkopelissä niin livahtanut räpylän alta ja sitten sisäpelissä oli kolmoselta nykäyksellä irti, että ei niinku semmoisia normaalipelisuorituksia ei ole ollut. Minkälaisia muistoja sulla on omilta Junnu Itä-Länsiltäsi? No Junnu Itä-Länsiltä ei kyllä hirveän paljon ole silleen niinku muistikuvia, että kaikkia on 19 Itä-Länttä pelannut, 12 miestä Itä-Länttä ja 7 junnuja, että enempi ehkä kuitenkin ne muistikuvat on sieltä miesten Itä-Länsistä ja näistä koti-Itä-Länsistä, mitä sai pelata täällä. Näin, meillä on tässä kentällä nähtävillä 24 Suomen lahjakkainta B-ikäistä poikapelaajaa. Kuinka monet uskot heidät pääsevän superiin? No kyllä mä uskon, että aika monella on kuitenkin mahis, että on perinteisiltä pesäpallopaikkakunnilta ja jokaisessa seurassa on kuitenkin se oma juniorimylly, joka pyörii, että parhaat nousee sitten edustusjoukkueeseen ja uskon, että hyvin moni kyllä näistä pelaajista tulee nousemaan. Miten pesäpallo näkyy sun omassa elämässä tänä päivänä? No kyllähän se näkyy aika vahvasti, kun poika on tuossa kuitenkin pelaa monessa joukkueessa ja on tuossa superijoukkueessakin ollut mukana, että paljon on pelipyykkiä ja puhetta kotona pesäpallosta. Kiitos. Kiitoksia.